Oikein hyvää huomenta. Tuossa 10.8 puhumme tällaisesta 9-luokkalaisille tarkoitetuista tarkka uutissilmä kilpailusta, jonka järjestävät MTV sekä sitten opetushallitus sekä myöskin sitten hiukan laajemmin mediakasvatuksesta kouluissa. Mutta nyt viihdettä. Kyllä, kukapa ei muistaisi kivikasvoja. Jo 40 vuotta nämä herrasmiehet ovat esiintyneet TV:ssä ja levyllä ja radiossa ja ties missä. Vieläkin jos jossain lukee Made in Finland, niin mulle ainakin tulee mieleen, että heti alkaa soida päässä Made in Finland. Oliko sulla muuten suosikkia näistä neljästä herrasta? No kyllä ne on oikeastaan kaikki aika oivia kavereita, ettei oikeastaan semmoista. Kyllä nyt Freddy tietysti, mutta kyllä Ilkka Hemmingissä on myös jotain semmoista. Kyllä. Verrattomia veikkoja kaikki neljä. Viikonloppuna nämä reserviupseerikoulussa aikanaan tavanneet herrat juhlivat tätä 40-vuotista taivaltaan ja Lindblomin Tomi kävi katsomassa hiukan mitä herroille kuuluu ja ihmettelemässä tuota juhlintaa. Minä maksaa rasvoittuvaa pelkään suorastaan. Ja sydän pian ehkä saan. Siksi vänyy vieterit ja pyörää poljetaan. Jumpatkaa heinässit, huilia ei saa. Näin lauloivat kivikasvot miltei 40 vuotta sitten. Tapasimme heidät nyt Haminan RUK:ssa, paikassa, josta kaikki sai alkunsa. Kun me oltiin musiikkia jokainen meistä harrastanut jo ennen tänne tuloa, niin täällä löysivät toisensa saman alan harrastajat. Ja se oli myöskin oivallinen keino päästä pois esimerkiksi siivouspalvelusta, jos oli ahkera musiikin harrastaja. Ja näin me tutustuimme toisiimme ja täällä oli henkisiä kilpailuja kaikkea. Ja sitten kun meille tarjottiin mahdollisuutta tehdä koelevy Helsingissä lauluyhtyeenä, niin silloin me keräännyttiin me neljä ja päätettiin, että eiköhän mennä koelauluun. Ja siitä tuli levy ja siitä se meidän niin sanottu viihdeura urkeni. Mutta te olitte aluksi kansainvälisesti Stone Faces. Niin se johtuu tietysti siitä, että Freddy, jonka kanssa olemme tässä päärakennuksessa ykköskomppaniassa, niin silloin oli TV-sä aikoinaan Flintstones-niminen TV-sarja. Ja jostain syystä alkoivat kutsua Freddyä Retuksi, ja kun ajattelee yhdennäköisyys, on ilmeinen. Ja siitä sitten tuli Retu Freddy, ja sitten kun oli kurssijuhla, piti painaa ohjelmalehtiseen, niin me olimme siellä kurssijuhlassa sitten ekan kerran julkinen esityminen The Stone Faces. Pian nelikko pääsi koelaulamaan itsensä Toivo Kärjen eteen. No Kärki, kun siis kuultuaan se nauhan, että kukaan tämä tenori, että mutta kerro sitten, tulla. Mitä sitten tapahtui, kun Kärki tyrkytti, omia ralleja, niin mitä sä sanoit Topille? No ei, kun Topi mitä oikeastaan omia rallejaan tyrkyttänyt, että mä olin vähän kuullut, minkälainen se Topi on että se on kova pomo siellä. Ja mä en tietysti nuoren pojan innokkuudella ensimmäiseksi, kun avasin ovin, sanoin, että kuule, mä en sit sun tangoja sala laulaa. Topi sanoi, no ei tarvitse laulaa. Ja meistä tuli erittäin hyvät ystävät. Mutta sitten teiltä tuli kuitenkin tämä, kaikesta huolimatta tuli ensimmäinen albumi ulos. Mutta oliko se niin, että se oli Freddy ja Kivikasvot, vai miten se meni? Taisi olla. Totta kai. Oli meillä ensimmäinen ravintola. Se nimittäin levy nimi oli Tuhon partaalo. Sehän sopisi tänäkin päivänä. Ja seuraavaksi Raskisyökärin balladi, vai miten se meni? Sieltä on aika matalalta lähdetty niin, kuitenkin liikkeelle. Mutta oletteko te samalla mataluudella vielä vai oletteko te vähän noussut siitä? Mitä kyllä me ollaan päästy roskista eroon. Roskista ollaan päästy eroon, että on noustu kannen päälle kyllä nyt jo. Jäi sanomaan, että Jurihan sanotti tämän Freddyn ekan levyn, Roskidykkarin pallaadi. Tää listuma tunkiolla. Jori jotenkin sisäisti sen asian kyllä erinomaisesti. Kyllä se oli. Tekstihan aina syntyi siitä, että kenelle se kirjoittaa. Joo, kyllä joo, aivan. Jori Dolivo joutui jättämään Kivikasvot muiden työkiireiden vuoksi ja tilalle nousi Vesa Nuotio, joka oli jo pitkään TV-ohjannut Kivikasvot-shown studio-osuuksia. Oliko tässä kova kilpailu, että oliko se nimenomaan Nuotio, kun tuli sitten tähän jäseneksi, vai oliko pitkä jono halukkaita? No ei oikeastaan se meni, vaan kyllä siinä, sillä tavalla, että Kai Hyttinen oli vuoden verran mukana, mutta hän päätti mennä kouluttaa itseään näyttelijäksi ja hän ilmoitti, että nyt hän ei ehdi käydä keikolla ja meillä tietenkin tuli kova miettimään, että kuka voisi olla sopiva tähän ryhmään, jolla on huumoria, laulutausta, lauluyhtyötausta ja mä nyt olin tämän Nuotion kanssa huonetovereita Mainos TV viihdetoimituksessa ohjaajina ja niin mä tiesin, että ja tiedettiin mä Vesku, että ja kysyttiin häneltä ja
en suostu. Mutta täytyy sanoa, että silloin kun mä jätin Kivikasvot, niin mun tilalle piti ottaa Kai Hyttinen, Marjori ja 3 tanssityttöä. Ne selvisivät siitä. Mutta eihän se ollut mikään itsestäänselvä kyllä. Tai sitä se oli itsestäänselvää, että valittiin Vesku, koska luoja paratko, onko muita vaihtoehtoja olemassa? Tämmönen jengi pitää olla monennäköistä, en viitsi sanoa, massaa pitää olla ja pitää olla pelimäni henkeä. Ja sitten mikä oli tärkeää myöskin se, että Vesku edelleen esiintyy isänsä avonuotion frakkikengissä. Kivikasvot jatkavat yhä kovalla tahdilla. Muutaman viikon kuluttua alkaa pitkä kiertue. Lokakuun 8. päivä on ensimmäinen konsertti ja noin 6 viikon aikana on sitten 17 konserttia, joissa Maritta Taavitsainen on mukana 7 kappaleessa. Täytyy sanoa niin kuin David Niven joskus on sanonut, että hän esiintyy niin kauan, kunnes ihmiset rupeaa kivittämään häntä. Sen takia, kun sä jäit pois vaan. No sen takia, kun on tämmöinen hento ruumirakenne, ei kestä kivitystä kauhean. Onnea vaan 40-vuotiaille kivikasvoille. Kyllä. Hyvää huomenta jälleen, Pekka.